Terve, ja tämä on viikon joukkue 13, viikolla 50. Vuoden loppu lähenee. Ja tää on hyvin erikoinen episodi näissä viikon joukkuesarjoissa. Tässä on pari semmoista ekstra detalia vielä sen lisäksi, kuten tuosta otsikosta varmaankin näkyy tuossa noin. Remontailla ja katsotaan, mitä tää viikon joukkue sisältää. Tämmösiä äijä kuin Chris Kunitz, Gustav Nyquist, Michael Camilleri, Corey Perry, Leo Komarov, Matt Martin, Dick Axelsson, Rob Collins, Barclay Goodrow, Anthony Richard, Mitchell Marner ja Tyler Benson, Drew Doughty, Shea Weber, Adam Larsson, Travis Hamonic, Ilkka Heikkinen, Jussi Timonen ja maalissa John Gibson ja Petri Vehanen. Yllättäviä suomalaisia täällä. Suomi on paras, eikös niin? Täällä on joku Leksa. Okei, ja joku 91 overall hyökkääjä. Kakkosessa, no tää nyt on defensiväketju, offensiväketju, junnuketju, eurooppaketju. Ja näin ollen, ja sitten täällä on niin kuin sekoitettu, mutta joka tapauksessa katsotaan toi viikon joukkue sitten myöhemmin, mutta tässä nyt vähän muutakin asiaa. Elikkä heti tähän kärkeen, no näytetään tästä nyt vaan tää, että mitä tuli tällä viikolla, elikkä viikon joukkue 50, noilla päivämäärä välillä, ja 38 korttia yhteensä, 6 potkia, 5 merkkipaulua, 4 junior flashbackia ja peräti 3 flashbackia tuolla edellisellä viikolla, siis muistoja, kortteja siis. Aivan näin. Ja noin muut kortit, mitä tämän viikon jengin lisäksi tuli, niin oli semmosia äijä kuin Vincent Le Cavalierin flashback-kortti 0607 kaudesta. Elikkä nyt EA alkoi sitten tekemään samoja kuin, no, Mutissa. Elikkä Maddenin Ultimate-tiimissä. Siellä on semmosia kortteja kuin Throwback, ja sitten ne tekee Throwback Thursdaytä siellä. Elikkä Throwback Torstai on siellä Mutissa. Ja nyt ne lanseerasi tämmösen huttiin kuin Flashback Fridays. On ne kyllä neroja siinä, eli muistoja perjantai. Eli nyt alkaa sitten todennäköisesti joka viikko tulemaan yksi joku vanha semmonen supertähti jostain aikojen takaa. Sieltä on tulossa kyllä Danny Heatley, O7 totta kai, Jaagerit tulee sieltä ja kaikki muut hauska. Varmaan joku, no tulee jotkut Brad Richardsitkin vielä siihen päälle ja Shane Downey varmaan. Kaikki nämä vanhat ja niistä tulee semmoset hullut kortit mukamas olevina. Sitten muuta potkeja, Carson Kolikoski. Sitten Carson julkaistiin uudelleen tuossa. Myöskin McDonough, Kadri ja Mazin. Aika paljon pakkeja täällä. Se on muuten jännä tuossa. Potkipakkeja on 20, hyökkääjä vaan 13. Vaikka puolustaja niin kuin mukamas puolet vähemmän. Siis ei tuossa logiikkaa. Kun se pisteraja on 3 pistettä pakille, niin potki, 4 pistettä hyökkääjälle potki. Pakit saa paljon helpommin 3 pistettä. Siksi niitä tulee niin paljon. Merkkipaulut Kopitar Stajan. Ja Pascal Dupuy joutui valitettavasti lopettamaan uransa sitten veritulppien vuoksi. Eli samaan juttuun, minkä takia esimerkiksi Kimmo Timosen olisi pitänyt lopettaa uransa, koska no, tässä nyt huomaa tämän suomalaisten ja kanadalaisten eron, että kanadalainen säilytti terveytensä ja oli silleen, että joo, mennään tästä eläkkeelle, kun Timonen oli silleen, että täältä tullaan suomalaisella sisulla vielä, tultiin sieltä veritulpan jälkeenkin, joo, vaikka oli monta vuotta vanhempikin vielä. Mutta kuitenkin, tuommoinen kortti siitä, millä EA sitten rahastaa. Onhan se nyt sinänsä vähän sääli, mutta sitten potki Tyler Seguin, merkkipaulu Datsuk Williams Niemi ja vielä kolmas flashback Keith Ballardista. Eli siis täällä taaskin niin kuin loukkaantumisten takia jo niin kuin vähän reilu 30-vuotiaana päättänyt uraa, joku Bobby Orr ikä niin kuin lopetti. Ja EA päättää pistää siihen vähän rahan hajuisen flashback-kortin. Ei toi nyt mikään ihmeellinen ole, mutta onhan nämä vähän tämmöisiä moraalijuttuja. Mutta mä en näis videossa yritän olla mahdollisimman puolueeton näissä jutuissa. Mä nyt vaan teen, mitä mä oon tänne tullut tekemään, eli kertoo näistä erikoiskorteista sun muusta vastaavista. Ei puututa siihen, että millaiset taustat näillä pelaajilla on ja sillä, että minkä hirveyksien takia ne on urasa joutunut lopettamaan. Voi voi. Ballardikin kyllä rikkonaiset niin kuin monta vuotta ollut tuossa uraa, mutta nyt sekin sitten loppu. Joten katsotaan noista statsit noista myöhemmin, koska nyt mulla on tämä informaatioasia. Ilmoitusluontoinen asia tämmöisestä kuin HUT Plaza 16. Jotenka, tämän myötä nämä viikon joukkuevideot tulee muuttumaan aika radikaalisti. No en mä nyt tiedä loppujen lopuksi, mutta tää pitää infota, koska tää on ihan siis ultimaalinen tiedonhankintaväline ja siinä on paljon muutakin. Elikkä pitkään kaavoilla ollut ja silleen, että se piti tulla tässä, niin HUT Plaza 16 on paras HUTin tietokanta, kautta hakukone, kautta kokoelman
kokoelma, checklist, tarkastaja ja sitten myöhemmin vielä sinne tulee team builder, eli joukkuerakentaja. Tämä lisättynä vielä se, että se on kuulkaa suomenkielinen. Niin siis tää yksistään niin pistää sen meidän näkökannaltamme, eikös näin, kaikkien muiden vastaavien HUTin hakukoneen yläpuolelle. Siis jos te nyt mietitte. Siis tämä on se sivusto, mikä käytännössä tekee mun työn ihan turhaksi. Siis se on niin täydellinen. Kun se menee täysillä, pyörii tää sivusto, niin ei siinä ole niinku mitään, siis se on joka ikisellä osa-alueella silloin parempi. Ehkä noita pelaajakuvia lukuun ottamatta, mutta esimerkiksi Hutheadillehan niin EA antoi ne suoraan, että mitä hommaa siinä edes on. Siis sehän niinku on, menee sieltä, mistä aita on matalin suunnilleen. Mutta siis tää tietokanta on siis aivan järkyttävän laaja ja tarkka. Elikkä tää johtaa siihen, että kun mä oon täällä tehnyt näitä erikoiskorttiversioiden statseja, se on näiden viikon joukkueiden idea ollut alun alkaen, silloin kun mä näin aloitin. Niin nyt, sieltä ne löytyy. Sieltä löytyy erikoiskorttiversioiden statsit, arvioidut statsit. Joten ei mun tarvi periaatteessa näyttää niitä näissä videoissa, koska te voitte mennä sen aina katsoa sieltä vaan. Mä tuun pistää Hutplaasaan linkin joka ikisen viikon joukkuevideon kuvaukseen tästä lähin. Ja mitä mulle jää? Mulle jää tietysti ne pisteet. Mä just mietin tossa, että Fifassahan on tää niinku tää biisti-systeemi, jos te ootte kuullut, mikä on Footheadin sivuilla. Niin siihen mun mielestä vaikuttaa muutkin tekijät kuin ihan vaan sen pelaajan statsit, koska no niin. Mut mulla se on vaan se pelaajan ominaisuudet. Niin se on käytännössä sama juttu kuin se. Ja nytkin mä teen näitä vaan ihan omasta ilokseni silleen, että mä pääsen vaan laskemaan kaikenlaisia statsejä tästä videopelistä, missä on digitaalisia pelaajakortteja. Eikö se ookin hauskaa? No kai se on johonkin se aika tuhlattava, mutta joka tapauksessa niin tää Hutplaasa siis, kattokaas tässä on tämä. Nää kortit ensinnäkin. Ihan huikea tää grafiikkadesigneri. Siis ihan toi, siis toi kortti pohja ja sit se fontti vielä siihen päälle. Ihan realistista. Ja sitten vielä sen lisäksi, tämmönen tuli ennen sen julkaisua, tää oli niinku vähän sen sivuston paljastusluontoinen juttu, ja tossa oli noista jutuista, niin osaatteko aavistaa, että kuka se cooperation partner tässä tapauksessa oli tän sivuston suhteen? Kyllä tää on suuri kunnia. Suuri kunnia, että miettikää, että tämmöiselle isolle sivustolle, ja täältä siis, tätä siitä alkaa nyt niinku jenkitkin käyttää, koska tää löytyy siis suomea ja englanninkielisenä. Niin näin tää mun alunperin lähtemä innovaatio näitä erikoiskorttiversioiden statseista ja miten niitä boostataan ja millä perusteella, mitä mä oon tehnyt tätä teoriaa tässä yli vuoden, niin nyt se saadaan tämmöiseen laajempaan käyttöön. Niin tää on hienoa. Nyt se saadaan paljon laajempaan käyttöön kuin mikä täällä Suomessa olisi mahdollista saada tällä noin 350 näyttökerran viikon joukkueen videolla. Huikeeta. Ei se haittaa, vaikka täältä se osa lähtisi, kun mä näytän vaan niin nopeasti ja pikaisesti ne erikoiskorttiversioiden statsit, mutta sinnehän ne menee Hutplaasaan. Joten sinne siis, linkki valmiina. Siis jos te menette vaan kattelee niitä pelaajadatabaseja siellä, niin te viihdytte siellä kyllä aika pitkään, jos te olette edes vähän enemmän tai vähemmän Huttia pelaillut, niin sieltä löytyy siis vaikka mitään. Ja sit kun se vielä menee sillä täydellä höngällä, niin ei sitä voi pysäyttää siis yhtään mikään. Joten se siitä. Ja sitten videon loppupuolella on vielä tosta FB Lecavalierista semmoista laajempaa juttu. Mutta nyt siis niihin statseihin, joita te kaikki olette odottaneet, eikös näin. Muut erikoiskorttiversiot. Kärrois Eikin 30, joo. Noi katsottiin äsken noin bannerit tossa noin. Kaikki samassa värijärjestyksessä siellä. No. Pisteet on mitä on, näkyy siinä. Toi rovi-kokonaisuus on se, mikä on vastaa lähimpänä sitä Futin biisti-kokonaisuutta niin sanotusti. Mutta on mulla parempaakin keksittynä, nimittäin nuo prosentit. Eli sitä, mitä on voinut kultapaketeista ikinä saada, niin siitä sitten laaditaan prosentit. Tosin toi stämpkos on vähän poikkeus, mun piti merkitä se tonne alas. Toi Junior Flashbackit, se on 87 huutin ulkopuolella ja pääsi jopa prosenteille, mutta eihän se nyt mikään ihmeellinen oo. Toi Lecavalier pällistelee tuolla ykkösenä. Aika jänskää. Katsotaan videon loppupuolella, se on aina vähän ristiriitaa siihen, mutta sitten siellä on eliittiä,
Dupuy, kattokaa, alle 15%, eli siitä kannattaisi jopa maksaa, että no en mä tiedä, nyt se on kyllä vähän liian kallis, mutta silloin kun se oli paketeissa, niin silloin se olisi kyllä kannattanut ostaa se, että se oli kyllä niin hyvä. Mutta Kopitar 7% liian kallis, Datsuk 4% liian kallis, Erik Karlsson 1% liian kallis, Ryan McDonough 5%, se on ihan ok. Sitten tuolla on Jake Marsin Kolikoski aika tasoissa siellä, nekin on ihan sellaisia peruslaatupakkeja, paitsi että ne on leftejä, niin siellä on vähän enemmän kilpailua. Ja sitten vielä Seikin ja Kadro on ihan eliittejä molemmat. Kadro on varmaan pikkasen halvempi kokonaisero 3 pykälää. Sitten nämä muut, se Movemberit, muistakaa se merkitty siellä oikeassa kulmassa. Kaikista noista junior flashbackeista oli Movemberit, eihän se niihin vaikuta. Viikon joukkueessa on vähän vähemmän laatukamaa niin kuin aina. Täältä pääsee prosenteille yhteensä 7 ja se on yleensä se perus se 7 ja täältä myös 5 Movemberit päivystä. Maalivahtien kokonaisuudet suluissa. Siellä niin ja pisteet. Näyttää ihan jeesit sinänsä, että Komarov on jopa pelattava tällä hetkellä. Suomalainen työmyyrä Leo Komarov on HUTin tasolla arvosana hyvä. Lisäksi Adam Larssonkin yllätti, nousi aika kovalla temmolla siellä 22%, koska se on raitin pakki, niin se tekee siitä tosi hyvän. Koska raiteen pakkeilla menee vähän silleen, että niinku ne parhaimmat on niinku tosi hyviä, mutta sitten tulee joku aukko, missä ei ole käytännössä yhtään raitin pakkeja, ja sitten kaikki muut raitin pakket on ihan huonoja. 7% Kammaleri ja Gustav Nyquist. Olisiko kannattanut silloin Ultimate Packin aikaan nostaa Kammaleri, jolla on alle 30 000? Niinpä, nyt se maksaa plus 80. Se on hullu. Samoin kuin tuo Nyquist. Koriperi 5%. Se on vähän kyseenalainen, mutta muuten kuin nopeuden osalta, niin onhan se muuten ihan täydellinen. Ja sitten vielä tuo Shea Weber 2%, sekin aika lailla, mutta onhan se nytkin niin kuin jo 88 nopeus, se on raitipakille ihan laatu. Sehän on sama kuin mitä Larssonilla on. Hullu, mutta maksaa. Ja Drew Doughty myöskin ihan laatu, mutta sekin on aika kallis. Joten näin, siinä ne stats-osastot, ja se oli itse asiassa siinä. Nyt seuraa siis semmonen juttu, että mä en kommentoi näitä pelaajia statseja, koska noi pisteet on tossa, ja se mitä niistä on ollut sanottavana, niin mä oon sanonut. Tosi jos tossa tulee jotain, niin kyllä mä sen mainitsin, jos tulee jotain ihan pakonomaista höpinää. Mutta muuten tosi nopeasti näytetään erikoiskorttiversioiden statsit, koska deski, utplaza.net, menkää sinne, teette mun hommat paljon helpommaksi. Eikä tarvii miettiä sen enempää, kun pystytte itse kattelemaan ne. Eikä tarvii edes kuunnella mun ääntä. Mikäs se mahtavampaa? Joten niin kuin aina, niin junior flashbackien statsia ei katota, joten aloitamme siis ottelun tähtipelaajakorteista. Ja te näette heti parin nimen jälkeen, että mikä tämä systeemi tulee olemaan. 89, potki, Johnny Gaudreau. 92, potki, Tyler Seguin. 86, potki, Alex Goligoski. 86, potki, Jake Muzzin. 90, potki, Ryan McDonough. 93, potki, Erik Karlsson. 84, merkkipaalu, Matt Stajan. 89, merkkipaalu, Antti Niemi. 92, merkkipaalu Pavel Datsuk. 91, merkkipaalu Anze Kopitar. 87, merkkipaalu Justin Williams. 85, muistoja Keith Bollard. Ja tämähän on nyt tuolla Norja-liiga sen takia, koska tämä on normikortti on vapaissa pelaissa. Elikkä toi flashback-kortti tästä on ainoa, mitä nyt on siis saatavana HUTissa. Ja sen kokoelmajoukko, tai siis se, mihin se oli sijoitettu, oli Arizona. Ja tämän tarkoitus oli olla flashback-kortti kaudesta 050, mutta nyt tähän tulee semmoinen pointti, että mä oon niin hyvä, että mä tiedän, että miltä se näyttäisi, jos se olisi todellakin ollut flashback-kortti siitä kaudesta, eikä vaan boostattu NHL-16 normivalardin plus 4 erikoiskorttiversio. Ja se näyttäisi tältä. Käytetty samaa menetelmää kuin Legenda Video 4, eli suhteutusmenetelmien vanhoista NR:istä. Siis mä menin tähän, mä hurranin tähän, kun noi uudet kunnon flashbackit alkoi esimerkiksi tuoksi Le Cavalierissa. Mä tein heti niin kuin tämän Ballardin yhteydessä saman niin kuin siltä kaudelta tuosta myös Jonathan Cheechusta niin kuin tuohon paperille teoriassa, että miltä se näyttäisi. Ja taas statsit vei mennessään, okei, paluu aiheeseen. 94 muistoja Vincent Le Cavalier. Voisi tähän huvikseen jäädä vielä hetkeksi. Ei kun mulla on parempi tapa typeryttää teitä. Kattokaa mitä magneetti veti paketista. That's right! 87 muistoja Pascal Dupuy. Oisko kannattanut ostaa? En tiedä paljon tää maksaa, mutta Sitten niihin viikon joukkuepelaajien. 91 Hutlive Corey Perry. 85 Hutlive John Gibson. 88 Hutlive Gustav Nyquist.
92, Hutlive, Drew Doughty. 92, Hutlive, Shea Weber. 88, Hutlive, Mike Camilleri. 87, Hutlive, Adam Larsson. 86, Hutlive, Travis Hamonic. 85, Hutlive, Matt Martin. 86, Hutlive, Chris Kunitz. 88, Hutlive, Leo Komarov. 84, Hutlive, Barclay Goodrow. 73HL Tyler Benson. 76HL Mitchell Marner. 76HL Anthony Richard. 82HL Ilkka Heikkinen. 78HL Jussi Timonen. 79HL Rob Collins. Ykkösluokka aloittaja. 79HL Petri Vehanen. Ja 82HL Dick Axelsson. Noin. Sitten siitä läkävaljerista piti sanoa, että mitä tuli tuo käsittämätön tuuri tuossa, minkä varmaan kyllä huomasitte. Joo, mutta mentiin siis testaamaan sen takia, koska tuolla Lekavalierilla oli semmoisetkin plussat kuin plus 12. Ja mentiin testaa silleen, että mä pistin ykkössenteriksi normi 82 kokonaisuus Vincent Lekavalierissa, joka on 83 oikeasti sitten. Mutti ulkopuolella, mutta sillä on miinus 2 mielivaltaiset boostaukset, siis laskut. Mutta, ja sitten Magneti pisti ykkössenteriksi myös sen 94 Lekavalierin. Molemmilla ketjuilla oli sama kemia, 94. Ja mentiin pelaamaan vähän unrankedia. Tarkoituksena oli siis taas testata aloitusten boostautumista ja sitten joiden muidenkin statsien boostautumista, niin koittaa oli, vähän nopeutta ja tappelutaitoa. Niin mitä siinä sitten kävi? No, mä vähän jyräsin mun Lekavalierin noin aloitukset, vaikka otos oli pieni, niin joo, tossa oli kyllä pikkainen ero noissa aloituksissa, kun ne otti sitä vastaan. Et tietysti kuntatasohan sitä nyt ei voitu tietysti taaskaan todistaa, mutta joo, tässä kun me vedettiin näillä ihan, lähdettiin luistelemaan, niin meneekö noin teidänkin mielestä ihan tasatahtia tossa? Me siimme toisen puolen maali tätä, että onko kentälläkin. Lähtee 3, 2, 1, nyt. Tässä on mitään. Ei tossa ole mitään järkeä. Toi oli yhtä perhannolta. No mitä? Siis en tiedä, mistä se nyt sitten oikein johtui, mutta tässä voisi taas heittää sitä kunnon teoriaa, että silloin kun kunto, tai siis kaikki energia on loppu, niin vetää samalla tahdilla. Ihan sama mikä olisi se alkuperäisen täyskuntoisen äijän nopeus, sitten voisi nyt vetää tuosta, mutta muutenhan ei tuossa paljon eroa ole. Ja sitten tuo tappelutaito oli kyllä kaikista jännin, koska no ehkä tässäkin voisi ottaa sen kuntotason, että jos se vaikuttaisi siihen. Mutta tässä kun toisia hakattiin, niin eikö nuo näytä ihan samaa tahtia, kun nuo iskut tulee samanaikaisesti, niin tuo tappeluenergian mittari laskevan jokaisen iskun myötä. Eli kaikki nämä viittasivat siihen, että niin kuin mikään ei boostaudu ja vaan huononen ei jollain plus 12 boosta siellä Lekavalierilla, mutta siis niin. Se voi sitä kunto voi ratkaista kaiken. Ehkä paitsi nuo aloitukset, nekin oli, niitä otettiin kyllä, oli vähän kuntoa vielä jäljellä siellä, mutta otos oli pieni. Mitä mieltä tästä testistä, niin siitä vaan sitten, mutta siinä siis sen videon statsit, menkää Hutplaasaan ja miettikää itse jotain teorioita tähän, että miksi FV Lekavalier oli noinkin heikko suoritus. Mutta ei sen enempää tästä, näkemiin tältä erää.